No mun nimi on Teri Niitti ja mä oon siis stylisti yleensä, mutta mä teen vähän kaikenlaista muutakin sellaista elämyksellistä ja mä sain duunikseni tän Seppälän jouluikkunan tähän foorumin myymälään ja me tehtiin mun assarin Anu Laapotin kanssa sellainen niin kuin, jos mulla olisi mökki, että millaisen joulun mä sinne haluaisin. Taustalla kulkee naan, seepion värinen preeri. Hopeena savot ja rasia, savut viimeiset on huulille. Uusi lukki päällä, huuliparta puhuta. Mä ite tykkään tästä Seppälän joulumallistosta eniten niin kuin kaikista noista oloasuista. Varsinkin noin aamukylpytakkijutut on ihan sairaan ihan niin, on niin pehmeitä ja kivan värisiä. Ei paikalla enkä löydä koti. Hei hei, onks kaikki okei? Matkaan länteen taikka itään, ei jää katu mitään. Oli hauskaa vetää keikka teidän näyteikkunassa. Oli tämmönen kotoisa fiilis. Teri oli tehnyt hyvää työtä sisustuksessa. No mun mielestä joulussa on ehdottomasti kivointa se, että saa niinku hiljentyä oman perheen kanssa ja viettää niinku aikaa kaikkien sukulaisten kanssa, mitä harvemmin tulee arkena tehtyä. Mun lempijuttu jouluvietossa on se rauha. Mä oon aina landella ja jollain tavalla mä oon vähän ehkä ylivilkas luonne, niin se rauhoittuu vähän silloin ja sitten saa syödä niitä, kun haluat. Se on kiva. No mun mielestä nää on ihania nää raitajutut, mitä tossakin ehkä näkyy. Niissä on tosi kiva materiaali. Niistä on se haalari kanssa, on tosi kiva. Joo, ja hirveästi eri värejä, mikä tää on tällainen perinteinen joulumallisto. Ja sitten on tää tällainen vähän leikkisämpi. I'm drunk on Jack, lost my wallet in my backpack. Woke up at my ex-girl's flat. And almost got a heart attack, yeah. Bye bye, suit and a tie. I'm a social butterfly.